Hyvää keskiviikkoaamu, niin vees kun on muuttunut maalta kaupunki, niin ei oo hissillä ekana, mutta minä opetan ajaa, ja on se kokemus se. Käyvän kellarikerroksessa, tavaran hissillä mennään. No niin, tuosta panet nappia, niin me lähdetään tuonne kellarikerrokseen. Käsi, et heilu, pitää käsiä mitkä päälle. Se on tilava kellari. Painapa ylöspäin lähettää. Joo, meillä on tänään hissipäivä, kun muukin haluaa kokeilla hissi, niin voi tulla kokeilemaan. On vielä hissi. Antsai, joo, vettä kokeilla.